Jypin edustusmiehistön 6 viikon harjoitusjakso alkaa olla takana. Joukkue on viettänyt yhteistä aikaa tämän viikon ajan Peurungassa. Päävalmentaja Marko Virtanen on tyytyväinen näkemäänsä. Me on tehty tosi hyvä harjoitusjakso tähän mennessä 6 viikkoa, mitä on saatu sääntöjen mukaan yhdessä harjoitella. Ja tosiaan viikko ennen juhannusta nyt, niin jäädään sitten, itse asiassa huomenna on viimeinen yhteinen päivä, että nuoremmat pelaajat harjoittelee vielä 1 viikon, käy testit siinä vielä läpi ja sitten jäävät hekin. Eli 6 viikkoa täytyy pitää lomia ja tämä aika, mikä on tehty, niin mä oon todella tyytyväinen. Mä oon tehty tosi hyvällä ilmeellä hommia ja testitulokset näyttää hyvää ja fiilinki on kaikin puolin hyvä, että hyvä mieli. Mitä joukkueen kanssa on tehty? Onko se enemmän nimenomaan kuntopuolen asioita vai onko pelaamisesta ja tulevista pelisuunnitelmista vielä puhuttu tai käyty millään lailla läpi? No ei oikeastaan. Siis tämä aikahan on niin kuin yksilöaikaa, eli yksilöä pyritään kehittämään mahdollisimman paljon tänne kesäaikana. Ja sitten pelilliset asiat alkaa sitten, kun tosiaan kokoonnutaan yhteen ja mennään jäälle. Että kyllä tietenkin tämä viikko, mikä ollaan täällä Peurungassa jäällä, niin semmoisia perusasioita käydään, isoja linjoja, mutta niitä on käyty tietenkin kesäaikanakin silloin, kun on pelattu pelejä, että minkälaisia peruselementtejä sieltä pitää löytyä, mutta oikeat pelilliset asiat sitten, kun mennään jäälle. Aika paljon on ollut lähtiöitä, uutisia on saatu kuulla, että miestä on mennyt sinne sun tänne, viimeisenä näkyvä Myttysen, jonka sopimus purettiin, ja sitä ennen Värn, ja lista on pitkä. Tulijapuolella ainoastaan Markus Hännikäinen sekä sitten tuore sopimus Daryl Boysin kanssa. Seurajohdon suunnalta on tullut sellaista viestiä, että ikään kuin nyt entistä enemmän vielä halutaan antaa vastuuta nuorille ja toivotaan, että he ottavat vielä yhden tason ylöspäin. Mitenkä sinä näet tuon tulevan kauden tilanteen ja joukkueen rakentumisen? No kyllä se nimenomaan näin on, että mä oon nytten 6 vuotta, kun mä oon pyöritetty nyt meidän akatemiaa ja nyt aikansa otti ennen kuin me saatiin sinne niin kuin tietyllä tavalla oikea ikäinen ikäluokka, mitä me on päästy kehittämään ja nyt mitä on viime aikoina päästy, viime vuonna jos ajatellaan, niin Salmio, Nenonen, Hietanen suoraan niin kuin oikeasti niin kuin tuli liigapelaajia, ei vaan satunnaisia pelejä, vaan oikeasti niin kuin pelasi koko kauden ja ei me nähdä sillä mitään estettä, etteikö trendi jatkuisi, siitähän me maksetaan sinne ja sitten tulee myös ihan luonnollista poistumaa. Ja sitten myös sellaista, missä me on itse päästy valitsemaan niitä, että ketä me halutaan päästää pois. Ja sitten on yhteisellä päätöksellä on tullut win-win tilanteita, että näin kannattaa toimia ja siitäkin johtuu näitä poistuneita. Mutta että ei se, en mä niin kuin millään tavalla huolissaan siitä, että niin kuin sanoin, että tekeminen on hyvä ja se tekeminen on se, mikä ratkaisee, eikä ne nimet siellä selässä. Muutama nuori nimi täytyy nostaa esiin, enkä puhu nyt esimerkiksi Nenosesta ja Salmiosta, vaan vielä nuoremmista kavereista. Sen lisäksi, että sopimuspelaajat ovat harjoitusringissä olleet nyt mukana ennen tässä kesätaukoa, niin sen lisäksi Julius Nättinen, jolla yksi liigapeli jo takana, sekä sitten Henri Kanninen ja puolustaja Sami Niku, nuoria Jyppipolun käyneitä pelaajia ja ovat nyt olleet sitten atmosfääriä aistimassa täällä liigajoukkueen mukana. Onko se tosiaan pelkästään sitä ilmapiiriaistintaa vai onko ehkä näille herroille käyttöä ihan liigajoukkueessa pelillisestikin tulevalla kaudella? No nyt puhutaan kyllä kaikista niin tosi lahjakkaista pelaajista oikeasti, että nämä on sellaisia pelaajia kaikki, että ne pystyy ottaa isoja harppauksia eteenpäin. Ne on tehnyt sitä, tietyllä tavalla se lahjakkuus näkyy siinä, että kun sä nouset seuraavalle tasolle, niin sä pystyt löytämään ne keinot siellä, pärjätäkseen siellä. Ja aika näyttää nyt sitten taas, että pojat nousee seuraavalle tasolle ja sitten katsotaan, että missä mennään, mutta ihan varmasti näistä nimistä kyllä jatkossa kuullaan. Lopuksi täytyy vielä Marko Virtanen kysyä, nyt kun olet ikään kuin yhden kauden viisaampi ja nyt toisen kauden päävalmentaja sitten seuraavan kauden alkaessa, niin onko jotain asioita, ajatuksia, mitkä tehdään nyt toisella lailla uuteen kauteen lähdettäessä kuin viime kauteen verrattuna? No niin kuin sanoin, että mä tunnen joukkuetta paremmin ja me on saatu tietyllä tavalla askeleita eteenpäin ja me pyritään jatkaa siitä, mihin me jäätiin ja totta kai tulee
viisautta lisää ja pelaajat tunnetaan toisemme entistä paremmin. Kyllä siellä on sellaisia juttuja, mitä on valmennuksen kanssa ajateltu, että ehkä lähdetään tekemään vähän toisella tavalla heti alusta asti, mutta ne aika näyttää sitten, että itsekin vesikielellä ottelee.